Tervetuloa Inderes TVC, hyvät katsojat. Meillä on täällä tänään tuloshaastattelussa SRV:n talousjohtaja Jarkko Rantala. Tervetuloa, Jarkko. Kiitos. Puhutaan teidän Q3-tuloksesta, joka oli oikeinkin positiivinen ainakin kannattavuuden osalta. Niin, mutta kerrotko ihan omin sanoin, että miten Q3 meni? No joo, kyllä tietysti ehkä liikevaihdosta on luontevaa aloittaa, eli kyllähän meidän volyymit on huomattavasti matalampia kuin mitä ne oli vuosi sitten. Toisaalta on pilkottava ehkä sillä tavalla tätä osin, että toimitilarakentaminenhan meillä vetää varsin hyvin. Nyt 9 kuukauteen on liikevaihtoa kertynyt noin 13% enemmän kuin viime vuonna, mutta sitten toisaalta asuntorakentaminen heikon kysynnän vetämänä on romahtanut hyvin voimakkaasti, eli siellä noin 70% volyymit matalampia kuin mitä viime vuonna vastaavaa aikaa. Tuloksen osalta me ollaan Q3 kyllä ihan tyytyväisiä, eli 4,6 miljoonan operatiivinen liikevoitto saatiin kasaan tällä volyymilla. Pitkälti kysymys on siitä, että toimitilapuolen hankkeet veti hyvin ja kannattavuudet piti sillä tavalla, kun ollaan ennakoitu. Et sinänsä mitään kovin suurta yllätyksellistä tai yksittäisiä kertaeriä tässä ei ollut. Mm. Liikevaihto tosiaan Q3:lla 20% laskussa, eli aika jyrkässäkin laskussa vielä. Kuitenkin tilauskanta on ollut vahvalla tasolla teille, niin onko tämä ollut ihan odotuksien mukaista tämä meno teille? No, kyllä se jossain määrin on ollut odotusten mukaista, että kyllä me tämä yleinen profiili tämän vuoden osalta on tiedetty, mutta ehkä sillä tavalla on ollut, että jos toimitilapuolen hankkeita nyt katsoo, niin yhtäältä niiden kirjaantuminen tilauskantaa ja toisaalta niiden käynnistyminen sitten liikevaihtomielessä on ollut hiukan hitaampaa kuin mitä esimerkiksi vuoden alussa ajateltiin. Toisaalta asuntopuolella sitten tähän vuoteen kun lähdettiin, niin kyllä tietysti vaikea markkinatilanne nähtiin, mutta on se ollut pidempi ja syvempi tämä kuoppa kuin mitä me alun perin ajateltiin. Mm. Onko mitään, jos puhutaan ihan hankkeesta, niin on varmaan viivästyksiä ollut, mutta onko mitään selkeitä peruuntumisia tai tämmöistä näkynyt markkinassa? No ei nyt näissä hankkeissa, mitä meillä on ollut tuossa, me puhutaan sisäisesti niin sanotusta Hollilla-listasta, mutta sehän on siis tämä lista, jota me raportoidaan niin kuin hankkeina, jotka on lähellä allekirjoitusta tulossa tilauskantaa, niin ei olla toistaiseksi havaittu siellä peruuntumista, mutta kyllä liikkeelle lähdöt on ollut hitaampia kuin mitä on ajateltu. Mm. Asuntomyynti oli 0 kappaleessa tuossa kvartaalilla. Ilmeisen jäätynyt tilanne on edelleen tuolla asuntomarkkinalla. Kyllä se näin on, että erityisesti uudisasuntokauppa niin on markkinalla isossa kuvassa hyvin jäässä. Ja siellä ei nyt oikein tällä hetkellä löydy vetoapua, ei kuluttajilta eikä sijoittajilta. Ja taustalla keskeisin driveri on tosi voimakkaasti nousseet korot, mutta markkinassa on ollut muitakin epävarmuuksia, jotka vaikuttavat sitten varsinkin kuluttaja-asiakkaiden sentimenttiin tuolla markkinoilla. Joo. Se kannattavuus kehittyy tosiaan positiivisesti. Pääsitte plussalle tuossa Q3 alkuvuoden tappioiden jälkeen, niin kerrotko vähän, mikä tässä on taustalla? Oliko siinä jotain yllättävää tai kertaeriä tyyppisiä? Ei ollut oikein mitään yllättävää eikä ollut kertaeriä. Tämä oli ihan perustekemistä. Ehkä nyt sen voi todeta, että kokonaisuutena meidän projektikannan kateennusteet tässä Q3 aikana pikkusen parani, että se tietysti osaltaan tuohon tulokseen vaikutti. Mutta ei ole mitään yksittäisiä kertaeriä tai esimerkiksi yksittäisten gründihankkeiden tuloutumisia, mitkä tämmöisiä voisi muuten tuottaa. Että ihan perustekemistä ja onnistumista siinä. Nämä alan kustannuspaineet ja ehkä materiaaliinflaatio on jossain määrin pysynyt vielä korkealla tasolla. Totta kai sielläkin on tuoteryhmiä ja eriä, mitkä on sitten laskeneet korkealta tasoltaan, mutta onko näissä näkynyt minkälaista helpotusta teille? No kyllä niissä alkaa näkyä, varsinkin materiaalien saatavuus ja toisaalta myös sitten työvoiman saatavuus, niin alkaa pikkuhiljaa parantua. Että toki on rakentamisessa se pidettävä aina mielessä, että tämä on tosi hidasliikkeinen ja jälkisyklinen toimiala, koska hankkeet on pääsääntöisesti pitkiä. Että varsinkin asuntorakentamisen puolella ehkä markkinan iso kuva on kuitenkin vielä sellainen, että viime vuonna 2022 aloitettuja hankkeita rakennetaan tuonne ehkä ensi vuoden Q1 ja sitä myöden niin tekijöillä on vielä töitä jonkin aikaa, mutta kyllä volyymit on voimakkaasti menossa alaspäin ja sitä kautta sitten saatavuus ja hinnatkin pitäisi näin niin kuin ostavan osapuolen näkökulmasta parantua. Mm, kyllä. Tuossa raportissa mainittiin tästä kannattavuudesta vielä, että toimitilarakentamisen katteet kehittyvät hyvin ja negatiivisesti siihen vaikuttaa tämä asuntorakentamisen heikko volyymitaso. Mutta miten sitten nämä asuntorakentamisen hankkeet, mitä siellä on ollut, niin miten niissä ylipäätänsä tuo projektit ovat edenneet ja miten siellä katteet ovat
kehittyneet? Ja projektit, käynnissä olevat projektit on edennyt hirveän hyvin ja tota, meillähän on ollut yhtenä strategisena niin kuin kehitysohjelman kärkenä se, että asuntorakentamisesta luodaan kannattavuuden kärki. Nyt voin sanoa, että me ollaan siinä pisteessä, että meidän tota, tuotanto ja katepito on sillä tasolla, missä me halutaan se oleva. Eli hankkeet kyllä menee numero mielessä ihan just niin kuin pitää, mutta sitten tietysti jos volyymeista häipyy 70%, niin on sitä vaikea saada sellaisella kannattavuustasolla, missä me haluttaisiin sen olevan, niin kuin koko bisneksen tasolla. Yksittäiset hankkeet kuitenkin on edennyt hirmo hyvin ja tota, katteet on kehittynyt hyvään suuntaan. Se on hyvä kuulla. Mennään sitten noihin näkymiin vielä lopuksi. Teillähän tosiaan tuossa mainitsit raportissa ja myös tuossa tulosjulkistuksen webcastissa, että teillä on noin 500 asuntoa rakenteella tällä hetkellä ja normaalistihan teillä on noin 2000 asuntoa rakenteella. Minkälainen näkymä teillä on tähän niin kuluttaja- kuin sijoittajatuotannon osalta, ja koska kyllähän teillä tätä vauhtia alkaa niin kuin asunnot rakenteella loppumaan? Se on tietysti ihan totta, että kyllä meidän kone käy nyt jo tuota, hyvin vajailla kierroksilla, että kapasiteettia olisi rakentaa aika paljonkin enemmän kuin mitä tällä hetkellä tehdään. Mutta kysynnästä tämä kaikki lähtee. Eli tuota, me, jos nyt omaperusteisista asunnoista aloitetaan, niin me ollaan niin suhtauduttu aika konservatiivisesti. Me ei haluta rakentaa tyhjiä taloja, eli tuota, me kyllä varmistetaan, että hankkeelle on kysyntää riittävästi ennen kuin lähdetään uusia aloituksia. Tässä suhteessa niin tuota, markkinassa on toistaiseksi aika paljon tarjontaa suhteessa siihen, mikä on markkinan kysyntä yhteensä, että ihan lähitulevaisuudessa en näe, että lähettäisiin uusia omaperusteisia hankkeita aloittamaan, ellei sitten tapahdu jotain yllättävän positiivista tuolla markkinassa. Sijoittajapuolella sitten tuota, tilanne on toisaalta myös vähän sellainen, että asuntoja on rakennettu tähän varsinkin pääkaupunkiseudun markkinaan viime vuosina aika paljon, että siellä on niin kuin sitten vuokrapuolella ehkä hiukan tällaista niin kuin kysyntätarjonta epäsuhtaa, että tarjonta on väliaikaisesti melko paljon samanaikaisesti, kun korot on kovin korkeita. Että kyllä sieltä melko vaikea on saada toimivia yhtälöitä nyt lyhyellä aikavälillä aikaiseksi. Sitten toisaalta urakointipuolella, niin kyllä markkinassa edelleen on rakennuttajia, jotka rakennuttaa asuntoja ja tarvii niihin urakoitsijaa. Että totta kai ollaan kisoissa aktiivisesti mukana, mutta kilpailu on tietysti jonkun verran kovaa, että ei nyt voi ihan päästä napsimaan tota, niitä hankkeita, mitä välttämättä haluaisi. Mutta ihan oikea havainto, eli kyllä mä uskon, että tässä tota, ainakin jonkin aikaa niin mennään hyvinkin matalilla volyymeilla. Ensi vuoden aikana sitten nähdään, että mihin suuntaan markkina lähtee. Kyllä. Miten sitten tämä muun rakentamisen näkymä teillä, etenkin sitä toimitilan infrarakentamisen puoli, miltä siellä tilanne näyttää? Sehän on kuitenkin tilauskannallisesti niin kasvussa. Joo, se on näin ja tuota, se puoli vetääkin hyvin. Et tietysti tässä monesti julkisessa keskustelussa painottuu tuo asuntorakentamisen voimakas droppi, mutta sitten toisaalta, jos katsotaan rakentamisen markkinaa laajemmin, niin asuntorakentaminen on tietysti vain yksi osa siitä kaikesta, mitä tuota, tässä maassa rakennetaan. Ja itse asiassa kaikki muu rakentaminen on huomattavasti suurempi osa kuin uudisasuntorakentaminen. Ja kyllä siellä niin kuin näkymät on paljon stabiilimmat. Totta kai on niin, että tuota, sijoittajavetoiset kohteet kärsii kohonneista koroista ihan yhtä lailla kuin kärsii asunnotkin, mutta sitten on monenlaisia muita rakennuttajia, muun muassa julkinen sektori, joka lähtee erilaisista tarpeista rakennuttamaan. Ja näissä hankkeissa, mitä sieltä on tullut tarjolle, niin me ollaan pärjätty erittäin hyvin. Niihin itse asiassa meidän tilauskanta tällä hetkellä kovin voimakkaasti nojaa. Teollisuuden puolella on myös ollut investointikysyntää tästä suurin piirtein vuosi sitten taidettiin mainitakin, ja nythän ne alkaa pikkuhiljaa kääntymään sitten hankkeeksi, että meillä on kaksi ihan merkittävän kokoista yhteistoiminnallista urakkaa teollisuuden puolelle käynnissä tällä hetkellä. Kyllä. No toivotaan, että se asuntomarkkinakin alkaa sieltä pikkuhiljaa piristymään, niin saadaan sitäkin nostettua. Kyllähän sen tietysti niin kuin pidemmällä tähtäimellä on niin, että tota, Suomi edelleen kaupungistuu. Ihmiset tarvitsevat asuntoja, että jossain vaiheessa asuntorakentamisenkin on pakko lähteä nousuun, mutta nyt väliaikaisesti eletään tällaista kuoppaa. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Terkko. Kiitos.